kokoomuksen kansanedustaja Ben Zyskowicz. Me ollaan nyt menossa tänne Helsingin keskustan Narinkkatorille. Niin onko vaalit ihmisen parasta aikaa? No on ne vaalit sillä tavoin ihmisille mukavaa aikaa, että kun täälläkin kiertelet, niin huomaat, että täällä saa ilmasta kahvia, ilmaisia kettukarkkeja, jotkut tarjoaa ilmasta pullaa, jotkut tarjoaa ilmaisia keksejä, jotkut tarjoaa ilmaisia patukoita. Kun olet oikeaan aikaan liikkeellä, löytyy ilmasta makkaraa. Ja sitten tuommoisesta tavarasta niin on heijastimia, on tulitikkuja, olisiko vielä viivottimia, niin kyllä se on aika hyvä aikaa, kun kaiken näköistä syömistä ja krääsää on tarjolla. Noin kyllä. Vähän kevyesti sanottuna, mutta vakavammin sanottuna, niin vaikka meidän järjestelmässä ihmisillä on mahdollisuus monella tavalla osallistua politiikkaan, lähteä puolueisiin mukaan, olla aktiivinen verkossa ja niin edelleen, niin totta kai se äänestäminen on aika lailla niin kuin seuraavaksi 4 vuodeksi asiat niin kuin päättävä tapahtuma, koska silloin kerran 4 vuodessa vaaleissa, niin kyllä ne palikat jaetaan siihen asentoon, millä sitten taas seuraavat 4 vuotta mennään. Kyllä. No tästä järkyttävästä hyökkäyksestä on nyt kulunut muutama päivä, niin millaista palautetta on ihmisiltä tullut täällä vaalikentillä? No, vaalikentillä on tullut pelkästään kannustavaa palautetta, ja totta kai mä oon mielettömän iloinen siitä, että, ja se on musta tosi tärkeää, että ihan yli puoluerajojen tuolla verkossa ja muualla niin on tuomittu tämä ihmisen kimppuun käyminen, ja ei kenenkään kimppuun saa käydä, ja sitten kun käydään kampanjaa käyvän ehdokkaan kimppuun, niin sehän on meidän demokratiaan kuuluvan vaalitoiminnan häiritsemistä tai estämään pyrkimistä. Kuulema tuolla netissä, niin siellä on kyllä kaikki salaliittoteoreetikotkin liikkeellä. Tämä on kuulema meidän lavastus koko juttu, ja nyt kun mä oon lehdistä huomannut, että tällä pahoinpitelijällä on aika mittava väkivaltarikostausta, niin sitten mä oon sanonut, että ollaankohan me sekin lavastettu. Että historiakin on lavastettu vähän niin kuin Venäjällä tehdään. Joo, netissä pyörii kaiken maailman varmasti. Sitten jos mietitään tämmöisiä myönteisiä muistoja näistä vaaleista, niin onko jäänyt mieleen jotain semmoista hyvällä tavalla mieleen jäänyttä keskustelua tai kohtaamista äänestäjän kanssa? Vaalitilanne on äärimmäisen tiukka. Ja jokainen sellainen kohtaaminen, joka johtaa siihen, että ihminen päätyy sen keskustelun perusteella ja oltuhan kahden vaiheella, niin kuitenkin kokoomusta äänestämään, niin onhan se positiivinen kokemus. Eilen esimerkiksi, kun oltiin Lauttasaaressa, niin siinä metron aseman yhteydessä olevan kauppakeskuksen ulkopuolella oltiin, niin siinä oli yksi rouva, joka oli vihreiden ja meidän välimaastossa, ja mä annoin hänelle pari helsinkiläistä kokoomuksen ehdokasta, joiden arvot ymmärtääkseni tai tietääkseni ovat hyvin lähellä tämmöisiä tämän rouvan arvostamia ympäristöjä ja muita viherarvoja, mutta jotka tietysti kokoomuksen ehdokkaina kannattaa vastuullista talouspolitiikkaa, niin hän oli hyvin kiitollinen näistä parista nimestä, jotka annoin, ja sanoi, että tämä kyllä ratkaisi asian, että hän äänestää kokoomusta, ja sitten hän vielä sanoi, että viimeksi hän äänesti vihreitä, ja sen ratkaisi se, että hän näki Pekka Haaviston siellä Lauttasaaressa vastaavassa paikassa. Kohtaamista on tärkeää. Joo, ja joskus se on vähästä kiinni, mutta kaikkihan on yhtä legitiimiä oikeutettua, että ihmisethän saa äänestää juuri niillä argumenteilla kuin haluavat. Ja kun esimerkiksi nyt on puhuttu tästä taktisesta äänestämistä, josta voidaan ehkä lisääkin puhua, niin jos joku haluaa äänestää jollain tavoin siten, kun äänestää esimerkiksi estääkseen jonkun pärjäämästä tai näin, niin se on täysin niin kuin oikeutettu argumentti. Että kyllä ihmiset saa äänestää niin kuin haluaa. Ja jos ajatellaan historiaa, niin kyllähän esimerkiksi presidentinvaaleissa, kun me on nähty joku Elisabeth Rehnin huikea nousu, ja muita tämmöisiä ilmiöitä, niin kyllähän presidentinvaaleissa varsinkin, jossa 2 parasta menee toiselle kierrokselle, niin kyllä tämmöistä niin sanottua taktista äänestämistä on nähty koko sen ajan, kun nämä presidentinvaalit ovat perustuneet suoraan 2-vaiheiseen kansanvaaliin. No, tämä kysymys on nyt pakko esittää, että miksi kokoomuksen pitää voittaa nämä vaalit? No, siinä on tietysti montakin näkökulmaa, mutta jos ajatellaan, että nyt on menty tätä Marinin vasemmistohallituksen politiikkaa, velkaralli pyörii hurjaa vauhtia. Tähän on pakko saada muutos. No, jopa demarit sanoi, että joo, hekin haluaa nyt hillitä velkaantumisen vauhtia, hekin haluaa vahvistaa julkistaloutta, mutta kokoomus on ainoa puolue, joka voi uskottavalla ja vakuuttavalla tavalla sanoa, että tämä velkaralli on saatava loppumaan. Myös perussuomalaiset sitä korostavat,
mutta kuten nyt esimerkiksi Hesari kertoo, ryhmän varapuheenjohtaja Ranteen ja puolueen puheenjohtajan erilaisista tulkinnoista heidän vaaliohjelmistaan. Riikka Purra tulkitsi, että tämä säästötavoite koski vain hallinnon kuluja ja tämä Lulu Ranne tulkitsi, että kyse on kaikista sen hallinnonalan kuluista, niin ei perussuomalaiset ole pystyneet esittämään mitään semmoista vastuullista, realistista ohjelmaa tämän velkarallin panemiseksi kuriin. Se ei riitä, että kehitysavusta ja maahanmuuton kustannukset säästää, jossa he toki ovat hyvin selväsanaisia. Mutta vaaleihin on nyt enää muutama päivä aikaa ja valitettavan moni jättää äänensä käyttämättä, niin mikä on Ben Zyskowiczin tiukka viesti nukkuvien puolueille? Ja sen voi sanoa suoraan kameralle. Hei, te jotka vielä mietitte, lähdettekö ollenkaan äänestämään, niin miettikää tätä. Jos te jäätte kotiin, se on tukea sille poliittiselle vaihtoehdolle, joka on kaikkein kauimpana teidän omasta ajattelusta, koska se vaihtoehto ei olisi missään olosuhteissa saanut teidän ääntä. Jos te jäätte kotiin, se on pois siltä poliittiselta ajattelulta, siltä suuntaukselta, joka on lähellä teidän omia ajatuksia. Onhan jokaisella ihmisellä ajatuksia ja näiden puolueiden piiristä joku tai jotkut ovat lähempänä teidän omia ajatuksia. Jos te jätätte äänestämisen väliin, se on pois niiltä, jotka olisivat saattaneet saada teidän äänenne, jos olisitte lähteneet äänestämään. Eli kannattaa mennä äänestämään.